kiitos todella myös Päiville, Ella-Marialle ja Tapiolle. Oli hienot kokemusasiantuntijapuheenvuorot, joihin oli hyvä päättää tämä seminaari. Muutaman sanan sanon vielä päätössanoiksi kuitenkin. Ja sellaisen tiedonannon on ensinnäkin, että nämä aineistot, jotka tänään on käsitelty, alustettu, luennoitu, tulevat tapahtumakalenterin THL:n sivuille, aihesivustolle, ja teille kaikille osallistujille myös lähetetään sähköpostilinkki, jota kautta pääsette niihin käsiksi, ja myös linkki tähän YouTube-videoon, joka on nyt päivän aikana otettu täältä meistä. Arvoisat seminaarin osallistujat, mielenterveys- ja päihdesuunnitelma 2009-2015, toimeenpanokausi päättyy. Työtä on tehty paljon ja tuloksia saavutettu. Tänään kuulimme ulkopuolisen näkökulman. Tampereen yliopiston työryhmä oli arvioinut työtämme ja tekee vielä lisääkin analyysiä loppuraportiksi, joka julkaistaan helmikuulla. Sosiaali- ja terveysministeriö ja Terveyden ja hyvinvoinnin laitos ovat päihde- ja mielenterveyssuunnitelman kautta ohjanneet kenttää siten, että meille kehittyisivät paremmat mielenterveys- ja päihdepalvelut. Ja sillä tavalla haluttu myös saada tiivis yhteys kentän kanssa, tehdä yhteistyötä eri alueilla. Varsinainen työ kuitenkin on tehty teidän ammattilaisten toimesta, jotka siellä kentällä olette ja täällä paikalla ja monet muut, jotka eivät tänään päässeet mukaan tänne. Suuri kiitos teille kaikesta työstä, jota olette tähän asti tehneet, ja yhteistyömme jatkukoon tästä eteenpäinkin, ja sille on varmasti myös tilausta edelleen. Tänään kuulimme erinomaisia alustuksia ja puheenvuoroja. Hankkeen historiaa käsiteltiin, tulosten arviointia, myös katsetta tulevaisuuteen luotiin. Meillä on vielä paljon tekemistä, ja kuten edellä sanoin, yhteistyöllemme on varmasti selvä tilaus olemassa, ja toivotaan, että se jatkuu. Jatkaisimme ponnisteluja kohti parempia palveluja mielenterveys- ja päihdepotilaille, parempaa yhteiskuntaa meidän potilaillemme, jossa nämä henkilöt, ihmiset voisivat olla aikaisempaa enemmän mukana, osallisia, työllistyisivät paremmin kuin tällä hetkellä. Näihin sanoihin päätän seminaarin. Kiitän kaikkia, toivotan voimia, työn iloa ja hyvää joulun aikaa. Kiitos.